syyskuun 18. päivä on myöhäisessä illassa. On oikein mukavaa maanantaita Oulun Kaukovainiosta. Tässä on valot vähentyneet. Tuossa Kaukovainion lähiössä kerrostalon pihalla tehdään laajaa remonttia, piharemonttia. Ja en tiedä liittyykö siihen, että nyt tästä kevyen liikenteen väylältä niin valot ovat sammuneet. Pitää sitten pyörässä olla valo ja toki vähän tämän Kainuuseen menevän tien valot sitten valaisevat kulkua myös kevyen liikenteen väylällä, joka kulkee Meluvallin takana. Ajattelin kiitollisuudesta puhua muutaman sanan. Jos elämä on kulkua synkkyydessä, niin kyllä kiitollisuus on yksi paras lääke siihen, että ihminen löytää ikään kuin valoa tunnelin päässä. Tunnelin päästä ja löytää ikään kuin valoa masennukseen ja synkkyyteen. Se on helpommin sanottu kuin tehty. Ja Raamattuhan sanottaa tämän ajatuksen hienosti, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ilo kuuluu kristinuskoon. Mutta kyse ei ole ilon tunteesta välttämättä. Tunteet ovat suurta lahjaa, mutta ilo ennen kaikkea perustuu faktoihin siihen, että kun uskoo Jeesukseen, niin synnit on sovitettu. Jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastuva, niin ilo kohdittuu faktaan siihen, että ihminen on saanut synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, ja on sen tähden vanhurskas, eli taivaskelpoinen ja pelastettu, on turvassa kaikelta tässä elämässä ja ennen kaikkea kuolemassa. Kristityn ilo siis perustuu faktoihin eikä tunteisiin, mutta ilon tunteet, ne on suurta lahjaa, ne saa kiitollisin mielin ottaa vastaan, samoin kuin kaikenlaiset hurmauskokemukset ja kielellä puhumiset ja karismaattiset ilmiöt ja ihmeet, mutta tunteiden kokemusten varaa ei voi rakentaa uskon elämää ja ei oikeastaan muutenkaan elämää, kutsumusta työssä, opiskelussa, ihmissuhteissa, harrastuksissa. Mutta tunteisiin voi vaikuttaa muuttamalla ajatuksia ja toiminnalla. On semmoisia projekteja, että kehut työkaveri päivässä, niin semmoiset on hirveän hyviä esimerkkejä siitä, että toiminnalla voi muuttaa omia tunteita. Ja jos on vaikka hankala ihmissuhde kysymyksessä, että oikeasti henkilökemia tai toinen ihminen, toisen käyttäytyminen virittää ikäviä tunteita usein, niin se, että keskityt siihen, mikä on toisessa hyvää ja siinä ihmissuhteessa on hyvää, ja sanot sen sillä toiselle ihmiselle, niin se voi ihan muuttaa sen henkilökemian ja myös niitä omia tunteita hankalissa ihmissuhteissa. Ja tässä tullaan miehen ja naisen erilaisuuteen, että naiselle siinä on kai tosi suuri ero, että sanooko jonkun myönteisen palautteen hänestä ääneen, että jos vaikka kehuu naisen ulkonäköä tai jättää kehumatta, niin naisen mielessä ero on kuin yöllä ja päivällä. Että se ei riitä, että jotenkin lempeiden katseiden avulla kerrot naiselle, että hän näyttää hyvältä. Mutta jos sä sanot sen ääneen, että näytät hyvältä, niin ero on kuin yöllä ja päivällä. Se sanottu kiitos on ihan valtavan paljon merkittävämpi asia kuin semmoinen nonverbaalinen välillinen kiitos, vaikka sekin on tärkeää. Silloin tällöin pohdin jopa, että säikähtääkö naiset sitä omaa tunnetta, jos heitä vaikka kehuu. Ja ihmissuhdetaidot on elämän vaikeimpia taitoja. Sekin, että osaa kehua ja antaa kiitosta ja kiittävää palautetta oikealla tavalla, niin sekin on ihan valtavan suuri taito. Väärällä hetkellä sanottu kiitos ja hyväkin asia saattaa toimia tarkoituksensa vastaisesti. Myös ihmisiltä saatu kiitos on suurta lahjaa, sen saa kristittykin ottaa kiitollisena vastaan, mutta ei me kristityt koskaan ole oltu kovin suosittuja, kun ajatellaan kristinuskon historiaa. Että tosi monet ovat kärsineet ja edelleenkin monet kärsivät sen tähden, että uskovat Jeesukseen. Ja tämä ei saisi vaikuttaa arkuutena. Rauhanyhdistys jotenkin, siellä ajatellaan näin, että heillä on kai oikeus olla arkoja ja jotenkin arasti julistaa evankeliumia. Heillä on oikeus jotenkin arkailla mukaan lähetyskäskyn täyttämisessä, kun heitä on kai kiusattu
heistä on kai puhuttu pahaa joskus historiassa, että heistä on tullut arkoja, niin semmoinen arkuus ei ole Raamatun sanan mukaista. Semmoisesta pitää tehdä parannus ja pitää ajatella sitä, että mikä on kristinuskon historia ollut ihan Jeesuksen jälkeisesti apostolien ajan seurakunnasta saakka. Jeesus ei luvannut kristityille helppoa elämää ja suurta suosiota. Ja kristittyjen kärsimykset uskonsa tähden ovat olleet suuri kristinuskon kasvun siemen. Ne ovat oikeastaan tuoneet kristinuskolle rohkeutta ja varmaan tuovat tänäkin päivänä kristityille rohkeutta siellä, missä kristinusko tällä hetkellä maailmalla kasvaa laajasti. On suuri kiitollisuuden aihe, että Suomessa saamme tällä hetkellä, en tiedä kuinka kauan, mutta toistaiseksi saamme vapaasti kokoontua seurakuntiin lukemaan Raamattua, kuulemaan julistettua sanaa ja rukoilemaan ja laulamaan virsiä ja hengellisiä lauluja yhdessä. En tiedä, osaammeko tajuta sen arvon. Haastan sinua, käy tällä viikolla jossakin kristillisessä seurakunnassa. Oikein iloista syyskesäistä viikkoa.